Olen Veli-Matti Huovinen ja tulen Länsi-Puijolta. Luonnonläheisyys. No varmaan niitä kesiä silloin vanhempien mökillä. Kyllä se tuo Puijo on. Inhimillisyys. Toimin laulajana rockbändissä. Kyllä se varmaan kuopiolaisesta Iivo Niskanen on. Varmaan perhettäni. Hyvät vitsit. Varmaan ennen viime keikkaa. Puijolle on portaita 376. No musiikkia ja koiran ulkoiluttamista. Se on varmaan sijaan tämä Unstoppable. Siihen hyvä lopettaa. Kiitos. Kiitos.